No niin, Niko, missä me ollaan nyt? No me ollaan nyt matkamessuilla ja meillä on täältä Chicago Driftin osasto ja haetaan täältä vähän semmoisia ihmisiä, ketkä ei ole aikaisemmin driftingistä kuullutkaan. Eli nyt just siitä prosentteja, mitä halutaan kasvattaa sitä, että täällä on noin 95% ihmisiä, ketä ei ole driftingistä kuullutkaan, niin yritetään saada ne tähän lajiin mukaan, niin tultiin tänne matkamessuille. Meillä on niin Visit Lahden kanssa tässä jaetaan täältä Visit Lahden flyereita ja sitten Visit Lahti jakaa meidän tapahtumaflyereita, mikä on itsessään niin kuin hieno asia, että siellä on kaupunki jakamassa matkamessuilla meidän flyereita, että ollaan virallisesti Lahden matkailukohde. Kyllä. Tää näyttää hyvältä, on ihan hyvin kuhinaa osastolla. Ja... No, on ihan täynnä koko ajan, niin sitten tuossa meidän onnenpyörä ja popparikone, niin siinä on koko ajan jono. Joo, se on yllättäen tommonen. Ei sulla noita ollut tullut mieleen laittaa ilmaisia ämpäreitä kuitenkaan. No parempi mä en sano nyt mitään, ei voi ikinä tiedä mitä milloinkin tekee. Niin, Kyllä. Mut hei, täällä on simulaattori. Joo. Ja sä oot valjastanut jonkun tänne sellaisen niinku oikein simulaattorispesialistin. National. Professional simu ukon tänne niin sanotusti. Niin, katsotaanko me kuka täältä löytyy? Pitäisikö meidän myös samalla tehdä joku tämmönen Chicago Drift-kilpailuun liittyvä asia? No, meillä on ollut tapana. Lähdetään katsomaan. Yes, lähdetään. Mä otan tosta vähän niinku videoa kanssa. Ollaan täällä matkamessuilla. Ketäs meillä löytyy täältä? No, Baronen Joonahan se täältä löytyy. Kyllä, terve. Simun kimpussa niinku. Kyllä. Yleisesti. Ja te teitte jonkun tommosen apin tohon sovellukseen, tai tohon mikä tää Assetto Corsa. Kerroksä vähän siitä? Se on tollanen vähän niinku AI-tuomari, että pistää napista lähtöruudulle auto ja lähtee liikkeelle siitä, vetää kierroksen niin kuin normaalisti, ottaa klipit ja sit se pisteyttää sun ajon lopuksi ihan niin kuin oikealla tuomaripisteellä 100 pistettä maksimiin. Kyllä. Elikkä siellä on nyt Chicago Driftin rata menossa ja kyllä. Sähän pärjäsit viime vuonna melko hyvin ihan real life Chicago Drift-kilpailussa. Miten se meni viime vuonna? Se oli mun toinen kisa kaiken kaikkiaan ja toka sija tuli sieltä. Kyllä, ja sä oot sitä aikaisemmin ajanut nimenomaan näillä simulaattoreilla. Joo, kyllä. Minkälaista se oli hyppää oikealta rattiin sitten täältä simumaailmasta? Mun on pakko sanoa aika samanlaista, mutta tulee siinä tosi paljon kaikkia uusia aisteja. Joo. Mitä sitten ei simusta saa. Kyllä. Mutta tietyllä tavalla se helpottaa sitten, että... Kyllä. Mä kattelin tuossa vähän kuljettajahakemuksia. Teikäläinen oli laittanut hakemuksen myös tähän tämän vuoden Chicago Driftiin. Joo, totta kai. Miten siellä on nyt tällä hetkellä 77 hakemusta, niin mitä luulet, että onko teikäläisellä minkälaista chanssit päästä? En tiedä, haluaisin uskoa kyllä, että hyvät. Sen tulee näkemään sitten. Kyllä. Mutta tehdään sen verran paljastusta, että tervetuloa Chicago Drift 26 kilpailuun ja sä oot viides hyväksytty kuljettaja Chicago Driftiin. Ai vitsi, kiitos. Kiitos. Noniin, täällä perinteisessä haastattelussa nyt sitten Joona Varonen ja sä oot just päässyt tonne toista kertaa Chicago Driftiin nyt sitten mukaan kuskiksi, niin ihan siitä tuoreimmat fiilikset. No joo, tosiaan just äsken sai kuulla, että pääsee ajamaan sinne, laitettu hakemus menemään ja on se nyt siistiä päästä. Se oli edelleen on mun mielestä viime vuoden kohokohti ehdottomasti Chicago Drifti itsellä. Olihan se sulla ihan älytön suoritus se, jos mietitään, että sä tulit käytännössä oikeilla autoilla kilpailuun lähes nollasta. Joo. Toki vahvalla simulaattoritaustalla, mutta se meni aika hyvin se viime vuoden Chicago Drifti. Joo, siihen nähdään, että siihen mennessä en ole paljon osannut treeniä vielä oikealla autolla ylipäätään. Joo, ja sijoitus oli toinen. Ja nythän siitä on tietysti varmaan tavoite parantaa tälle vuodelle. Ehdottomasti. Sä oot nyt sitten edelleen Black Smokin tiimissä. Niko on näyttänyt mulle noita hakemuslistoja niin Black Smokin tiimissä siis. Ja nythän siellä on melkoinen projekti käynnissä, mitä ollaan tuolta Black Smokin kanavalta seurattu. Mitä mietteitä siitä? Siis tulee siitä ihan upea auto. Ihan unelma-auto ja just tommonen tosi uniikki, että ei oo kellään muulla vielä ainakaan driftinkin käytössä. Se on aika hieno koppa ja täytyy sanoa, että
jotenkin mulle se tuli se ehkä vähän puskista tää koko projekti, koska tavallaan ollaan oltu sellaisessa, että okei, pitää olla se farmari ja tälleen näin, mutta dieselihän siitä nyt on tulossa kuitenkin. Että onhan se niinku jotain sit niinku vähän outoa sekin, mutta mielenkiinnolla ootan ja mulla on itse asiassa täytyisi päästä kyllä Lassen kanssa jutustelemaan ehkä enemmän vielä näistä autoista silleen tarkemmin. Ja ehkä siitä myös niinku perusideasta, että mikä niinku tähän, mitä sä tiedät tästä? Lasse osaa heittää niitä speksejä paremmin kuin minä. Joo. Mä tiedän vaan, että se tulee olemaan GT ja AMG dieselit. Niin. Ja sä vaan meet ja laitat kypärän päähän ja sit ajaa. Kyllä. Mitäs sit muuten hei, tää kausi, tuleva kausi, niin mitä muita suunnitelmia onks niinku Mä rehellisesti tiedän meidän suunnitelmia vielä, että sen näkee sitten. En tiedä yhtään ajetaanko tänäkään vuonna mitään sarjaa. Joo. Jos jotain sarjaa, niin ehkä toivottavasti joku SM Pro olisi siistiä ajaa, mutta katsotaan nyt, että vedetäänkö samalla tavalla kuin viime vuonna, että tommosia kaikenlaisia yksittäisiä kisoja. Kyllä. Tämä on ihan hyvä asenne silleen, että ei turhaan edes saa mistään muusta, että menee vaan ajamaan. Onko sitä mallinnettu vielä sitä uutta autoa tuohon simulaattorimaailmaan? Ei ole vielä. Onko se tarkoitus niin nyt mallintaa vielä tästä vuoden aikana? On sitä joku mallintamassa. Joo. Ja pitäisi se kyllä valmistua tuossa varmaan. Uskoisin, että parin kuukauden sisään. Joo. Toivottavasti. Onko noita autoja muuten sitten mahdollista ostaa sitten tämmöiset, ketkä niinku harrastelijat? Niinku, mun mielestä, eikö se farmarimersu ole jossain kaupassa, niin että pystyy ostamaan sen, niin vai mitä se menee? Se tulee mun käsittääkseni ihan ilmatteeksi ladattavasti tuolta Blacksmoken sivuilta. Okei. Että just se, kun me on laitettu moda-ajaakin siihen, mutta moni sit haluaa sitten myydä sitä modia sitten eteenpäin muille. Mutta mä haluan antaa se ihan ilmatteeksi kaikille. Okei. Se on hieno kuulla kyllä. Näkyvyyttä hyvin. Niin, totta. Sinänsä siisti homma, että kuitenkin miettii, että millainen käsite Black Smoke Racing on drifting-maailmassa, niin se, että joku voi saada sitä tavallaan niin kuin vähän niin kuin palasen omaksi. Niin, kyllä. Tota kautta päästä fiilistelemään. Mut hei, mulla olisi kysymys tuohon, että nyt kun se kori vaihtuu ja siinä on tietynlaiset peräylitysmitat, Baby Bensin perus tää, niin mitä sä luulet, että monta sarjaa aletaan takavalla ja ostaa sinne varoihin? Joutuuko sitä vähän... Siis mä uskon, että tuo mitolta on parempi kuin 190. Okei. Ylipäätään, kun se on ylipäätään leveämpi, niin se voisi olla vähän helpompi ajaakin. Paljon siinä on peräylitystä sitten puskurit? Paljon se mittaa siitä? Takarenkaasta puskuria. Joo. En muista mittoja, mutta on se lyhyempi kuin 190. Okay. Onko se GR-tyyppinen sitten? Enemmän joo. Tai Supra-tyyppinen ehkä enemmän? Onko se keula? Niin. Tai missä sä istut siihen siis tämähän tulee olemaan uuden mallin GT AMG. Et se ei ole se vanha, missä on se konepelti on tosi pitkä, vaan tässä istutaan enemmän niinku keskemmällä just, että se on aika balanssissa sillä pitäisi olla. Onko noilla ajanut niinku kukaan tommosella korimallilla? Niinku? Sillä vanhalla GT AMG:llä on. Joo, mutta täällä uudemmalla ei ole. Ei ole tosta uudemmasta ei kukaan tehnyt. Joo. Tuon pitäisi kaiken käsityksen mukaan olla parempi. Joo, tämä on kyllä makea projekti. Mä odotan innolla, että nähdään ne tuolla Lahdessa. Silloin kun pamahti hakemukset sinne, mulle tuli kylmät väret, että wow, mikä homma. Oli jo silloin, että mä meinasin jo soittaa kaiken, että tiedättekö te mitä nyt tulee? Saatoin nähdä Instagramiin hehkuttaakin, että nyt on semmoista tulossa, että tulee olemaan kyllä kova setti. Jep. Saattaa olla ehkä ensimmäinen kisa vielä noilla autoilla. Tää Chicago Driftin nimenomaan. Todella hieno. Mulla tuli nytkin vähän kylmät väreet. Ai vitsi. Sä oot täällä nyt Chicago Driftin osastolla sitten, sä oot vähän niinku simulaattori-isäntänä täällä, eiks niin? Joo, siellä mun pitäis olla paikan päällä. Pitäis olla, mutta täällä me vaan jauhetaan. Vähän opettamassa, että miten se vaihe vaihtuu isommalle. Kyllä. Mullahan on tähän nyt tämmönen kontsatekninen juttu, koska nyt kun on tämmönen mahdollisuus, että pääsis kokeilemaan simua ja niin kuin ehkä maailman parhaan simu-drifti-opastajan opastamana, niin lähtäisikö kokeilemaan, että jos meikäläisellä irtoisi yhtään toi luisuttelu? Lähdetään ihmeen. Nimittäin nyt mua alkaa jännittää ehkä enemmän kuin mitä tässä ketään muuta jännittää tällä hetkellä. Lähdetään tsekkaamaan. Lähdetään kattoo. Tultiin tähän näin paikalle. Siinä on nyt
edeltävä kuski on menossa, tossa menee, mutta kerros vähän nyt tästä simulaattorista silleen niin kuin ylipäätään, että niin kuin mitä tässä nyt sit on ja miten se niin kuin tänä päivänä tämän päivän simulaattori, niin se on vähän erilainen kuin silloin joskus ammosina aikoina on hommattu ekat ratti ja polkimet, niin Joo, siis sehän on kehittynyt todella paljon siitä, että mitäs mä nyt sanoisin tästä? Se on ainakin ratit on noita Joo, ne on ennen tosiaan ollut hihnavetosia kaikki. Nykyään paljon parempi on nämä suoravetoratit, eli Direct Drive. Joo, eikö toi tuossa driftin käytössä nimenomaan niin toi suoraveto on silleen, että Joo, se simuloi aika hyvin just sitä oikeaa autoa, että pystyy palauttaa yhtä nopeasti. Kyllä. Mielenkiintoista kyllä koklaa ja tosiaan oma simutausta on niinku, olen ajanut iRacingia silleen niinku joskus jonkun pätkän aika intensiivisesti, mutta se ei ollut ihan hirveän pitkä pätkä, että se jotenkin sitten jossain vaiheessa kuitenkin unohtui ja näin, että jotenkin vähän on semmoista tatsia tuohon simuajamiseen, mutta luisuttelu on niinku periaatteessa täysin vieras kokemus, että on sitä varmaan jollain Gran Turismolla joskus silleen niin kuin Ipanana ajettu, että siinä se on todella vaikeaa, se ei ole yhtään simuloitu silleen oikein. Mutta kyllä vaikka jos osaa ajaa grippiä simussa, niin drifti on sitten niin eri laji, että siinä pitää saada, tai siis pitää vaan mitäs sä nyt sanoit? Pitää vaan niinku antaa aikaa sille, että pääsee niinku sisälle siihen driftingiin. Kyllä. Et sitä ei kukaan opi niinku tosta noin vaan. En ainakaan vielä semmoista tyyppiä tavannut. Ja tästä nyt yleinen tavallaan käsitys ja mitä kaikki sanoo, että paljon helpompi mennä simulaattorista oikeaan autoon. Mekin ollaan tästä juteltu viime kesänä tuossa Driftmastersin yhteydessä. Ja niin se ilmeisesti sitten on, että toisinpäin se on niinku haastavampaa. Joo, monelta oikealtakin kuskilta kuullut, ketkä ajanut oikeassa elämässä monta vuotta ja osaa oikeasti ajaa. Jos ne kokeilee ekaa kertaa simuun, niin väitän, että kovin monella ei kyllä onnistu se heti ekalle yrittämällä. Sille pitää just antaa aikaa paljon. Kyllä. No miten se sitten, niinku, kun nyt sä oot ajanut itse oikealla autolla tietenkin kilpaa ja nyt jos niinku vertaat sitä, että sä oot ajanut simua, sit taas autoa ja sit kun menee takas sanotaan nyt vaikka niinku kilpailutasolle simussa, niin tavallaan tuleeko siinä sit joku semmonen, vai onko se niinku pyörällä ajaminen, että se jatkuu siitä niinku mitä se oli, vai vaikuttaako se, niinku se oikealla autolla ajaminen taas sinne simuun niinku jotenkin? Ei se kyllä vaikuta mitenkään, että mäkin oon nyt kesällä pitänyt aika paljon taukoa simusta, mutta nyt kun sitten taas aloitellut taas pikkuhiljaa, niin siinä menee hetki aikaa, että siihen pääsee takas sisään, mutta tosi nopeasti lähtee sitten taas menee silleen niin kuin ennenkin. Kyllä. Okei, mutta hei, hypätään kohta tohon, no annetaan täällä tietenkin nyt sitten innokkaiden tässä ei etuilla jonossa kuitenkaan. Kyllä. Palataanko? Noniin, sitten lähdetään kokeilemaan. Onks sä ajoit äsken tossa niin ilman kenkiä? Niin joo, onks niinku... saa ajaa kengät jalastaa ilman kenkiä. Mä kun pelailen kotona aina ilman kenkiä, niin okei, mä niin pelaa vaan ilman kenkiä. Siihen. No niin, mäkin itse asiassa on ilman kenkiä ajanut, että mä voisin ehkä itsekin heittää kengät pois. Niin... Joo, se ei kannattaa. Se on päällä. No niin. Penkkiä saat säädettyä sieltä. Tää on varmaan aika hyvä. Jahas, mitäs täällä nyt tapahtuu? Sanotaanko näin, että nyt ollaan aika vahvasti meikäläisen... Mä en tiedä, onko tää vielä epämukavuusalueella vai missä, kun mähän yleensä vaan niinku juttelen ihmisten kanssa. Mä tällaista simua, siis tällaista simua kokeillut. Mutta nyt sulla on niinku, sanotaanko näitä opettajaa ja neuvojaa, niin parempaa ei kyllä löydy tähän. Ei ole Suomessa eikä maailmassakaan. Sanotaan, että mä luotan siihen ja mä tiedän sitten ketä syyttää, jos tästä ei tule yhtään mitään. Miten se on, mitä sä luulet, miten Rudi pärjää? Että mitä sä olet, mitkä on ensimmäiset kompastuskivet? En tiedä, se on ajanut simua ennenkin, niin ei ole driftingiä vielä, mutta katsotaan, mä uskon, että kyllä se hahmottaa ainakin nopeuden ja tommoset kaikki, että saa nähdä. No niin. Yes. Mä katson tässä näin, niin nythän meillä on tää Seku-vaihteisto, eikö niin, käytössä? Kyllä. Ja tossa
kässäri ja sit onks tässä silleen ihan niinku kytkintä käytetään ja... Otas mä tuossa feedbackissa on 70. Joo. Joo, siis feedbacki tällä niistä huolehdi sen enempää. Joo. Ne toimii miten toimii. Tuolla on pakki. Taaksepäin niin laittaa isompaa vaihetta. Tää on tämmönen niinku... Käsijarruun saa vetää aika Joo, et se on niinku, täällä on tämmönen joku load celli juttu, joo. En tiedä, ei oo mun vehkeä. Enpä uskalla lähteä liikkeelle tästä. Joo, siinä se on tosiaan lähtöviivalla se auto, että siinä kun lähdet liikkeelle, niin se alkaa laskea. No sinne tuli heti peille. Kokeile nyt ja totuttele siinä. Oho. Kokeillaan vähän Saa vähän tämmönen kytkinpommilla lähteä siitä. Onks tää oikeestikin näin vaikeeta? Juman kautta. Näytti helpommalta. Niin. Mä katsoin äsken kun Joona ajoi tossa, mä olin silleen, että toi näyttää vaarallisen helpolta. Tosi Joona sanoi mulle, että tällä autolla hänkään ei osaa ajaa. Että mä pistin nyt sit vähän helpomman auton ajaa, mut mä voin laittaa sulle ihan sen Pro-luokan kilpuri, mikä mun mielestä simuloi aika hyvin sitä oikeeta autoa. Nyt sulla on tämmönen aika hyvin heräävä V8-moottori tässä näin, et ei pidä paljon kytkinmoukkua antaa. Aika hyvin tässä on kyllä feedbackia tässä ratissa. Tää on vähän tälleen kun yrittää vielä niinku selostaa samalla ja tälleen näin niin. Miten Laitetaanko se toinen auto sulle? Kokeillaan, joo. Vaikka se on monelle yleensä vaikeampi, mutta se voi olla sulle ehkä helpompikin. En tiedä. No, se on hyvä kysymys tässä vaiheessa. Hei, tästä ihan sellainen tuli mieleen niinku tää käsirattityöskentely niin kuin driftingissä. Mäkin nyt olen jonkun verran seurannut, mutta tälleen niinku syötät sä sitä niinku tälleen vai niinku miten sä niinku tavallaan paras olisi, kun antaa ratin itse vähän olla siinä asennossa, missä on. Et enemmänkin mä ohjaan sitä rattia just kaasulla ja jarrulla. Okei, joo. Kun enemmän kulmaa, niin rattikin tahtoo mennä enemmän. Sen verran täytyy sanoa, että täällä on todella paljon hälyä ja tässä on ehkä silleen pikkasen hankala, kun ei kuule koneen periaatteessa. Se vähän hankaloittaa jollain tavalla, koska... Juu, mä tiedän tunteen. Mä kuuntelen itse musiikkia yleensä aika lujaa ja välillä autoäänet vähän hukkuu sinne sekaan. Niin... Mitä tossa muka kävi? Noi tötsät on aika kovia tässä pelissä, niin heikolta osuu. Sulla on renkaat käännetty. Niin joo, ilman kosta. Joo. Vähän tämmönen rajumpi tää auto. Niin tässä oli sit taas tää oli turbo. Joo, turbo kutonen. On se hätäisesti se lähtee kyllä niinku. Mua melkein vähän hävettää nyt tää, koska kyllähän mun pitäisi olla hyvä tässä. Niin kuin mä sanoin, tää vaatii aikaa silleen. Se on ihan sama kuinka hyvin ja kuinka paljon ajanut oikeassa elämässä, niin simussa kukaan ei osaa heti alkuun. Tässä varmaan ihan pikkasen vaan jonkun verran ajella tässä ihan pelkästään ajamalla. Joo, kyllä. Sais siihen vähän tatsia siihen, että mikä se pidon niin, kyllä. raja on sitten. Joo, silleen, ettei keskittyisi yhtään siihen driftaamiseen. Niin. Kyllä. Hei, minä kiitän näistä neuvoista. Annetaan tässä vähän mahdollisuus muillekin. Täytyy sanoa, että nostan Simu Drifti Pro Drifti kuskeille hattua. Ei voi muuta sanoa. Oikeesti. Ihan Mites se meni? Todella hyvin. Ei ensikertalaiseksi, niin veikkaan, että aika lailla monella menee tälleen. Oliko se vaikeeta? Oli todella vaikeeta. Oikeesti. Vaikka näyttää helpolta. Joo, ja nyt me voitais tähän itse asiassa ottaa silleen tässä nyt suora hyppäys tuohon, kun Joona vetää tähän mallisuorituksen, että miten se kuuluisi mennä, niin sit voitte vähän tästä ottaa kontrastia siihen, että... Voidaan mä kokeilla. Joo.
Nyt mä kuvaan pelkästään vaan kuskia tässä, en mä oikeesti no ei vaan. No niin. No, mutta mä kuvaan kaikkea muitakin tätä. Katsotaan miten menee. Mä en varmaan osaa selostaa tässä samalla oikein yhtään mitään, mutta... heti menee. Oho! Ihan pitki seiniä siellä. Katsotaan jos nyt vähän. Nätti. No niin. Paljon tuli pisteet? Juu, siihen tulee nyt pisteet näkyviin. Pitäis kohta tulla. 90 sillä, oltais korkealla Eli kyllä. tää oli nyt joku uusi juttu vielä, jos otetaan tähän niin tää automaattipisteytys. Joo, eli jos onnistut ajaa just lähtöviivalta loppuun ihan silleen, että otat kaikki klipit tai saa missakin klippejä ja sit kun olet vähän niinku maaliviivan ohi, niin sit se pisteyttää jotenkin tekoälyomaisesti. Okei. Ja mistä tää niinku tulee tää tekniikka? No se oli tähän peliin on tullut modina vähän niinku tää uutena juttu. Mä en oo itekään oikein perehtynyt tohon, että miten se oikeasti laskee ne pisteet, mutta... Nämä jätkät oli viime yönä 2 asti suunnitellut tätä ja sit Joona sanoi mulle kun tuli, että joo, että meillä kesti ihan sikakauan, että kun me meni niinku monta tuntia tämän napin tekemisessä, silleen että toiset suunnittelee vuosia tällaisina, että kyllä se meni useampi tunti kun me tätä väsättiin. Sitten joo, en mä tiedä yhtään miten se toimii ja jätkät teki aamuksi tänne tällaisen. Pikkasen vaatimaton kaveri tää Joona. Kyllä. Hei, oikein mahtavaa ja ei kai sit nyrkit ja me nähdään Chicago Driftissä. Nähdään siellä viimeistä. Kiitoksia. Kiitos. Moikka vielä täältä editointipöydän äärestä. Jos haluat tukea tätä kanavan toimintaa, niin paras asia mitä voit tehdä on tietenkin se ensinnäkin, että katsot näitä videoita. Kiitoksia siitä. Sen lisäksi harkitsen myös kanavan tilaamista. Se auttaa aina pikkasen saamaan näkyvyyttä. Klikkaa myös sitä tykkää-nappia siellä. Se auttaa nostamaan näitä videoita aina tuolla YouTuben algoritmissa aina sinne ihmisten etusivuille, ketkä aiheeseen liittyviä videoita yleensäkin katselee. Niin. Ja on myös muitakin tapoja tukea tätä toimintaa. Eli täällä YouTuben puolella mulla on tuo supporterijäsenyys. Maksaa 2,99 €. Ei ole todellakaan paha sijoitus. Ja mitä sitten sen jäsenyysmaksun vastineeksi saa, niin pääsee tonne supporteri WhatsApp-ryhmään. Ja sen lisäksi niin noilta tulevilta tämän kauden kisareissuilta myös tänä vuonna teen sinne sellaista sisältöä sinne WhatsApp-ryhmään, mitä siellä kisapaikalla tapahtuu. Sellaista, mitä mä en tule käyttämään todennäköisesti missään videolla tai muuten, mutta sinne sellaista vähän niin kuin päivän polttavia asioita. Ja ainakin nyt viime kauden perusteella ja saamani palautteen perusteella siitä kovasti kyllä tykättiin. Ja harkitkaa sitä, mutta ainakin nämä klikkaa sitä like-nappia siellä ja ota kanava seurantaa, jos nämä videot kiinnostaa. Ja näitähän on tulossa nyt talven aikana sitten kyllä huomattava määrä vielä lisää ennen kuin varsinaiset kisakauden tapahtumat alkaa. Se on moro!